Se on hyvää päivää. Se on Raatobändin basisti ja taustahuutoja Teemu. Täällä rupeaa rupattelemaan keittiössä. En voi sanoa filosofia tai mitään, vaan mun omia ajatuksia. Koska mun mielestä nykyään kaikki niinku, esimerkiksi musiikki on mennyt niinku osittain pilalle. Kaikki pitäisi niinku toimittaa niinku robotti, eli tasan tarkasti, eli suorittaa. Mitä taide ja musiikki ylipäätänsä niinku on, mun mielestä se on niinku herättää ajatuksia ja tunteita. Ja se, että jos mä soitan itse sydän mukana sitä, mitä mä soitan, niin yleensä se herättää ehkä kuuntelijassa jotain sisällä. Se voi tarttua semmoinen tosi raivokas energia ja semmoinen aitous ja omalla tavallaan positiivinen hulluus siihen kuuntelijan, että ai itsi, mikä raivi ja energia, vaikka ei ole soittotarkkuus, ei ole sama kuin levyllä. Ja se idea onkin, että miksi bändi pitäisi soittaa samalla lailla kuin levyllä, koska eihän ihminen pysty tekemään joka päivä töitä samalla lailla. Eli joskus on hyviä päiviä, sitten joskus on parempia päiviä. Kyllä tätä niin kuin tajuu tätä hommaa. Ja mikä mua kiehtoo taiteessa ja musiikissa on se, että toisaalta niin kuin näytetään se rosonen meininki, se aitos, niin kuin rock, punk, black metalli. Kaikki oli niin kuin semmoista niin kuin tavallaan niin kuin musiikkibisnestä kohtaan niin kuin keskisormeen ja tuotiin epäkohtia poliittisesti ja niin monella lailla esille. Eli se raakuus, mitä ihmiskunta ja toisaalta ihmiset tekee murria, death metallibändit, niin kuin Cannibal Corpse, erittäin paljon tuo ilmi myös tämmöisiä murhahommia ja liittää kauhuelokuvista niitä elementtejä sinne. Eihän se bändi halua tappaa ihmisiä, vaan tavallaan tuo esille, että kuinka sairas tämä meidän meininki täällä maapallolla on. Ja musiikilla ja taatilla voi herättää myös tunteita, eli esimerkiksi se mun tamponitaulu, eli halusin tuoda esille naisten kuukautiset, joka pitäisi olla normaali asia, mutta se on vielä kuitenkin tabu. Ja monet sanoo, että hei, tuo taulu pitäisi olla siellä vessassa, eli taas se asia vietäisi piiloon. Eli ei olisi tavallaan oikeus olla nainen. Eihän nainen ole likainen sen takia, että sillä on ne kuukautiset. Naiset ei päässyt pitkään aikaan niin kuin esimerkiksi ole kirkossa, koska ne on epäpuhtaita, tai ole pappina, koska se on jotenkin likainen. Hei, miettikää. Mä tavallaan tuon sen saman asian sieltä, että kautta historia on ollut tavallaan niin kuin, ei ole ollut ok tavallaan tuon sitä asiaa, niin kuin, hei, me eletään 2000-lukua, pitäisi olla ok olla semmoinen, kun olit nainen, mies, muu, ihan, siis oot mikä oot, olit sitten vaikka muu sukupuolinen tai mitenkä on, mulla on fine ja pitäisi pystyä olemaan, eli sä oot se mikä sä oot ja seksuaalisuus on se mikä on. Mun mielestä vaan niinku kuha ettei niinku hallaa toiselle eikä itsellesi, niin kaikki on vain. Tää vähän niinku nyt meni vähän niinku tälleen mukkelis makkelis, kun linja-auto liukkalla kelillä puuhun, mutta you know. Hei, pistäkää kommenttia ja peukkua, jos haluatte, että meikäläinen rupattelee lisää ja mistä rupateltaisiin. Mut hei, tosiaan oikeesti niinku se ärsyttää niinku homma, että kaikki on nykyään silleen pose, että hei, kattokaa, onko mulla nyt tukka hyvin ja onko glitteri huulilla, niin mitä helvettiä. Se soittaminen oli niin kuin, että boogie ja rock and roll, eikä silleen, että kattokaa, kun mä oon joku niin kuin muusikko. Niin kuin, ei mua ainakaan kiinnosta katsella niin kuin ketä, että onpa se nyt seksikkään näköinen, tai mä haluan kuunnella musiikkia ja se, että se vedetään täysillä, eikä silleen, niin kuin, että sä rahastat sitä yleisöä. Teet rahaa niin kuin sillä hommalla. Se on niin kuin se minun juttu mun mielestä. Eli älkää miettikö, jos te opettelette jotain, niin kuin, että tuleeko virheitä. Että mä oon surkea, kun mulla tulee virheitä. Vittu, sä oot just hyvä. Ja näyttäkää keskisormia kaikille. Koska kun sä teet tarpeeksi paljon virheitä,
susta tulee vielä parempi, paranneltu itses. Ja sä pystyt vetämään täysillä ja laittaa silmät kiinni, niin kuin minäkin keikallaan. Ja silti mä sormet löytää ne paikat, eli lihasmuisti. Se kehittyy, kun sä soitat ja vielä lisää soitat. Se on täydellisyyttä, kun tehdään virheitä. Se kuuluu rockiin, joka musiikki. Mun mielestä punk rocki ja kaikki metalli, niin kuin ei. Mitä rososempaa, sitä parempaa. Ja kun osaa sitten peittää se virhe, mikä teki, niin se biisi elää ihan toiseen ulottuvuuksi. Trust me, I'm a doctor. I'm a rock and roll doctor.